puhemies! Kun kuuntelee perussuomalaisten puheenvuoroja, niin tuntuu, että he elävät jossain ihmeellisessä fantasiassa, jossa Suomi sijaitsee maata kiertävällä radalla, eikä muusta maailmasta tarvitse välittää. Hyvät perussuomalaiset, sellaista dystopiaa ei ole eikä tule, ja sellaisen vaatiminen tässä kriisissä kertoo ainoastaan siitä, että Suomen etu on perussuomalaisille toissijainen ja uhrattavissa oman valtapyrkimyksen alle. Kun joudumme koronan takia nyt olemaan puun ja kuoren välissä, on välttämätöntä punnita, mikä valinta johtaa parhaimpaan lopputulokseen. Ja näin hallitus on tehnyt ja valinnut Suomelle parhaan mahdollisen tien. Se on tie, jossa toivo on kestävän tulevaisuuden pohjalle rakennettu. Realismin lähtökohdalle, ei populismin. Teidän aivoituksista. Kiitoksia, edustaja Kauma. Olen todella tyytyväinen, että saamme nyt